Samaan aikaan kun viesti starttaa, niin seiväshyppy vauhtiveltarana päässä on Eemeli Salamäki ja toinen yritys 5.50. Eemeli nostaa käsiä ylös ja pyytää yleisöä mukaan samaan aikaan kun viestijuoksijat kaartavat tuonne karteeseen hetkisen kuluttua etusuoralle, josta etusuoralta töttöreiden kohta siirrytään sisäradalle. Maailmanottelu ajatellen Ruotsi on ottanut vahvimman alun. Näyttää siltä, että Josefin Magnusson tulee kärjessä. Myöskin Norja on ottanut tiukasti tuota alkua. Sieltä tulee myöskin aivan valtavaa vauhtia. Jonna Berg nostanut Suomen 19-vuotiaiden joukkueen mukaan. Ruotsi ottaa kuitenkin ykköspaikan, kun toista viestinviejää on siellä matkalla. Elina Backman vie tuota Ruotsin joukkueen viestiä. Siiri Heiskanen Suomen 19-vuotiaiden joukkueen viestinviejänä ja Hege Wolf siinä norjalaisista kolmantena. Kyllä näin vaan on, että Ruotsi tulee toiseen vaihtoon. Suomen 19-vuotiaat loistavasti kakkosena ja Norja sitten kolmantena. Ja Anna Hannalainen siinä aivan peräkanaa. Ruotsi johtaa edelleen. Kolmannet viestijuoksijat ovat siellä välissä. Ruotsi tekee kauaa. Nyt Norja lähtee valtavan tiukkaan nousuun. Norjan Line Kloster, Ruotsin Frida Persson tuo Ruotsin joukkuetta tänne viimeiseen vaihtoon ykkösenä, mutta tiukasti pistää Norja kampoon. Här ser du på Line. Se på Line på helvete. Fy fader. Kom igen Line! Kom igen Line! Då tar vi den! Suomen 19-vuotiaat ja naiset ovat nousseet nyt tuonne kolmannelle sijalle. Annina Laikinen nostaa Suomen naiset kolmannelle sijalle. Norja ja Ruotsi käyvät tiukkaa kamppailua Hallimaaotteluun. 4x300 viestijuoksun voitosta. Norja on nyt tällä hetkellä hieman voiton syrjässäkin enemmän kuin Ruotsi, mutta tämä loppu sitten näyttää kuinka käy. Stine Kamp, Norjan viestijuoksija ja Lotta Linsee käyvät todella kovaa kamppailua. Lotta Linsee, Stine Kamp näin miehet 4x300 metriä matkassa. Ruotsin Niklas Åkerström ulkoradalla ottaa vahvan alun, niin tekee myöskin Suomen Jani Koskela, Norjan Andreas Totsos ja myöskin Suomen Jussi Kanervo 19-vuotiaiden joukkueesta. Ruotsin Niklas Åkerström on tehnyt hieman kaulaa, kun tullaan tänne etusuoralle. Ruotsi johtaa, komeasti tulee myöskin Jani Koskela Suomesta ja Norjan viestinviejä. Tullaan ensimmäiseen vaihtoon. Ruotsi kärjessä, Suomi hienosti kakkosena, Norja kolmantena ja näin toiset juoksijat matkassa. Ruotsilta Alexander Nordqvist on ottanut kärkipaikan, mutta tiukasti kannassa on Suomen Ville Wendelin. Ruotsi, Suomi ja nyt nousee myöskin Norjan Karl-Emil Korshagen tuohon imuun, mutta ei saa kiinni kyllä tuota kaksikkoa. Ruotsin Alexander Nordqvist taitaa tehdä hieman kauaa Ville Wendeliniin, kun tullaan tänne kärkeen, vai tekeekö sittenkään? Ruotsi ottaa Niklas Åkerström tullaan toiseen vaihtoon, Ville Wendelin. Ja sitten komeasti Suomen 19-vuotiaiden joukkue siinä kolmantena, ja tuota viestiä vei Mikko Laiho. Juuso Heino lähti matkaan. Nyt Ruotsin kova Milte Oliveira, hän tekee hieman kaulaa Suomeen. Suomi edelleen komeasti kolmantena, Petteri Monni vie Suomen viestiä. Sitten hienosti Suomen 19-vuotiaiden joukkue Juuso Heino ja Norja pysyy perässä. Maurits Korshagen ei voi mitään. Milte Oliveira tuo Ruotsin ylivoimaisessa johdossa tässä vaiheessa viimeisen vaihtoon ja sitten Suomi komeasti kakkosena. Ja näin Norja säntää sitten kolmannelle tilalle tässä vaiheessa. Johan Wismanin komea askel, saamme ihailla. Hän tuo Ruotsin Hallimaaottelun voittoon, sille ei voi enää mitään. Johan Wisman, kakkosena siellä Oskari Mörö ja kolmantena Norjan Lars-Erik Sätre. Johan Wisman tuo Ruotsin tähän Hallimaaottelun 4x300 metrin voittoon. Oskari Mörö kakkosena, sitten Norja ja komeasti Suomen 19-vuotiaiden joukkue